Lapin hulluus. Kalevi Leppäsen artikkelikokoelmasta Lapin hullu saa hyvän käsityksen tästä nykyajan taudista. Lapin hulluuteen kuuluvat Lapin tunnelma ja outo kiintymys, kuumeen tapainen, joka vetää aina vain Lapin suuntaan. Lappi on Lapin hullulle ennen kaikkea kutkuttava mielentila, monille myös pakopaikka. Lapin hulluutta kannattaa tavoitella, koska se on pikemminkin lääke kuin sairaus. Lapin hulluus on kuin 1000 volttia, joka iskee suoraan sisimpään. Joillekin kuitenkin tämä hulluus tuntuu ruokkivan toisenlaista hulluutta. Tänään voisi vaikka koittaa hyrräkelan kanssa kalastamista. Mä en ole sen kanssa hirveästi kalastanut, mutta on niitä vähän niin kuin alkeita opetellut siitä, että mitä pitää ottaa huomioon, kun sen kanssa kalastellaan. Että sen kanssa käytetään yleensä vähän raskaampaa uistinta ja nyt kun ollaan näillä vesillä, niin todennäköisesti kun laitetaan isompaa uistinta kiinni, niin se tarkoittaa isompaa kalaa. Ja tuossa Jordaanissa se on todennäköisesti hauki sitten, joka sieltä tulee. Mutta mä olen nyt ihan sinut sen asian kanssa. Hauki, joka sieltä tulee, niin se pääsee pannulle sitten ja syödään se. Ja senpä takia mä oonkin tässä nyt sitten ajatellut silleen, että kun mä oon niin rohkea kaveri nyt sen hauen kanssa, niin palkitsen myös itseäni sitten sen asian tiimoilta. Niin ajattelin pyöräyttää tuosta tommosen pienen pullataikinan. Tänään tehdään pullaa sitten. Pullakahvit oikein hauen kunniaksi. Joo, se olisi nyt tämän päivän agenda, että nautiskellaan tässä leirissä ja katsellaan vähän hyrräkelan toimintaa, että miten sen kanssa kalastellaan. Ja alkuun kun mä sen kanssa opettelin kalastamista, niin kyllä ne siimat siellä meni ihan miten sattuu ja tuntui siltä, että se on turha vekotin, mutta tietää ne pari juttua siitä kelasta, niin kyllä se alkaa sitten onnistua, että ei homma eikä mikään. No niin, siinä se meikäläisen hyrräkela nyt sitten olisikin. Sellainen. Lähdetään koittaa sitä haukea tästä kalastamaan ja tää hyrräkelan kanssa tosiaan pitää käyttää vähän isompaa uistinta, että sen toimii parhaiten. Kevyttä sillä ei pysty heittämään, koska nämä siimat menee ihan sykkyrälle. Ja pointtihan tämän kanssa on se, että heti kun uistin osuu veteen, niin sormella jarrutetaan sitten. Muuten se siima tuossa kerällä, niin se pöllähtää kaikki sieltä ihan solmuun sitten. Sitten tulee aikamoinen sotku. No niin, eli uistimina sitten käytetään vähän jotain isompaa. Yritetään nyt sitä, että harjus ei nappaisi kiinni. Tossa mulla on tommonen ihan perinteinen Kuusamon uistin. Tuo on ainakin riittävän iso. Sitten tossa on tommonen Gobi, 14-grammanen. Tuon ehkä saattaisi harjuskin ottaa kiinni jo, mutta mä veikkaan, että tossa on sen verran isot koukut, että jos tulee harjus, niin se on sitten mielestäni aika iso oltava kyllä. Mutta haukea lähdetään nyt koittaa ja päästään sitä maistamaan sitten, miltä se maistuu täällä. No niin, sanomattakin selvää, että haukea kun lähdetään kalastaa, niin on hyvä käyttää sitä peruketta. Mutta mä en nyt sitä laita tuohon kiinni, niin katsotaan tuleeko siitä saman tien uistintappiot. Huonolla säkällä iso hauki ainakin nappaa sen kyllä aika helpostikin poikki, että niitä on mennyt, jos ei käytä perukkeita. No niin, sitten tästä ensimmäinen heitto. Sormi siimat kelan päällä. Tossa noin ja nappula pohjaan ja sit sen jälkeen vaan heitto. Noin. Ensimmäinen heitto. Ei mennyt mitenkään hirveän hyvin. Tällä pystyy heittämään kyllä todella pitkälle. Ja heti jo kiinni. Nyt on jotain iso.
Harjus. Jäätävä kokoinen harjus. Ei jumalauta. Nyt on aika iso. Tässä saadaan enemmänkin näitä harjuksia näköjään. Nyt on kova taisto. Oi herra jumala sentään. Nyt on kyllä pakko sanoa että haukea koitti, mutta harjus tuli. Mitäs veikkaatte kuinka iso on? Katsotaas. 47 senttiä. 48, olisiko? 48, 49. Voi hyvää päivä. Ei tullut haukea. Komea kaveri. Ai että. Haukipöytä saa yhäilille odottaa. Siinä perässä tuli vaikka kuinka monta harjusta. En tiedä oliko siinä 2 vai 3. Täytyy katsoa tuo vedenalainen kuva näkyksellä. No niin, tässä on pienet iltanootit päällä ja kas kummaa. Sehän alkaa sataa. Se näytti niin hyvältä tää keli, mutta ilmeisesti tuolta tunturin takaa tuonut sitten mulle vähän sadepilviä taas tänne. Ai vitsi, kivahan se olisi ollut tässä tulistella kyllä loppuilta ja fiilistellä oikein viimeisen päälle. 4-7 harri. Aika jees. On kyllä kova. Ei olisi montaa senttiä enää vajaa suurharjuksi. Tuommoinen 4-7, niin se on aika suurharjus meikäläisille. Se on kyllä aika mötkele. Kyllähän se aika kypselle vaikuttaisi. No niin, siinä on se ensimmäinen testiversio tehty. Ajattelin ensin, että mä olisin liian paksuja tehnyt, mutta ilmeisesti ei. Ihan hyvältähän vaikuttaa. Tehdään vähän ohkaisempi, niin ei pääse palaa. Hassumpaa. Kaikki mikä on rasvassa paistettu, niin hyvää se on. Herkkua. No niin, huomenta vaan. Siinä sitten meni vähän reisille se eilinen nuotio tuli homma ja nyt on uusi aamu ja ei yhtään se paremmat näytä. Niin kuin tuossa mainitsin, että aina on ukkosta ilmassa. Saapa nähdä, koska tuo taivas tuolta repeää. On aika rapsakan näköistä menoa. Että juu. Tässä näin. Perinteiset aamukahvit. Eiliseltä jäi vielä yksi tämmönen pullanketkele syömättä, niin nyt sai oikein pullakahvit aamupalaksi.
Ai vitsi, tää on kyllä todella hyvä. Mä suosittelen kyllä koittamaan. Ei jää kyllä missään nimessä viimeiseksi kerraksi, kun tollaista tee rikki safkana ja on aivan loistava. Ja ennen kaikkea yksinkertainen tehdä. Tänään kuitenkin mä mietin sitä, että miten mä ne harjukset oikein valmistan, kun ne periaatteessa niin pitäisi saada kyllä oikeasti tehtyä. Ja mä ajattelin sellaista että tuosta uunista nappaan nuo ritilät irti ja tein niistä vaan sitten jollain ihmeen keinolla halsterin. Katsotaan kuinka käy. Eikä sit ihan hyvä tuu. Siinä on nyt alkuun aika kova liekki päällä, mutta kyllä se siitä kohti hiipuu ja sitten tuu säätelemään tuota halsteri puoli jos toisin. Ehkä vähän liiankin kova liekki. Eipä tässä ole kiire tänään yhtään mihinkään, leiripäivä ja tämä on nyt tää ainoa homma mitä mun pitää tänään saada aikaiseksi. Sitten tietysti noiden syönti. Siinä onkin iso urakka edessä. Mä en nyt mitään lisukkeita ole tekemässä tähän, koska tossa on yhdelle miehelle aika hurjakseen kala. Nyt täytyy kyllä säätää, että ei pääse palaamaan muuten. Oi saatana, sehän kuuma. Koki sormet 1,000,000 astetta ja sille. Lihavaa suhisi. Sehän tuli aurinkoisille. Tilapäinen häiriö. Aivan uskomaton. Kyllä siellä pilviä riittää. Hetken ilo on kohta ohi. No niin. Tässähän tää sitten menee. Tulta vahtiessa. Tää on kyllä ihan kivaa touhua silleen, että se on mukava katsoa kalat syö tosta pinnasta ja melskaavat menemään. Ja tuossa aamusta oli ja tässä rannassa oli joku vissi haukien ja harjusten joku faidis päällä, että kävi semmonen älytön loiske vaan tossa noin, että taisi käydä hauki vähän ruokailulla. Tässä on mun mielestä tässä mun leiri edessä on muutama hauki, jotka lymyilee tossa noin ja eilenkin kun sai ton harjuksen, niin sitä mitä mä vähän kattelin, niin siellä perässä tuli hauki useampaa kertaa ja se varmaan kuvittelee, että nyt se saa harjusta lounaaksi. Toisin kävi. Minä sain sen harjuksen. Tuosta harjuksesta pitää sen verran sanoa, että tämä harjus oli saanut koukun tuohon päähän, että se ei ollut se koukku siellä suussa, että se oli vissiin vetässyt vähän ohi siitä ja näin välillä vähän käy ja vähän ikävä homma, mutta mä olisin normaalisti varmasti tuon harjuksen päästänyt takas eilen, mutta se oli sen verran hyvä klonssi sinne päähän kuitenkin saanut siitä koukusta, niin se oli vähän niin kuin periaatteessa pakko ottaa ylös, et en viittinyt päästä sitä takas, kun siinä on aina se oma chanssissä, että se kuolee sitten tonne jortaaniin ja mun mielestä oli vaan sitten jotenkin fiksumpi tapa nyt ottaa sit se ylös sieltä ja mieluummin hyödyntää se, kun antaa mennä hukkaan. Kun eilenhän oli tarkoitus sitä haukia kuitenkin saada ja se nyt meni vähän plörinöiksi toi homma, mutta tällaistähän tää kalastus on välillä, että sattuu ja tapahtuu yhtä sun toisenlaista. Tää mun nuotiopaikka nyt mitenkään hirveän esteettisesti hieno on kyllä, mutta ainakin se on, sanotaan nyt ainakin paloturvallinen paikka, että tarpeeksi tulee vettä, niin täyttyy ihan vedellä tai monttu tästä näin. Siellä on nuotiopesän alla itse asiassa ihan vesi, että mä oon joutunut siihen kiviä laittaa päälle. Että se ei ainakaan pääse toi tuli tosta karkaamaan maateitse mitenkään tuonne. Tää on tää koko ranta ihan litiläti märkä.
Kyllä se lämpö ainakin nousee sinne ylös. Hyvä puolihan tässä nuotiossa on myös se, että tulee sitä savua, niin pysyy ötökät hyvin poissa. Ei paljon tarvitse termoselleja käytellä. Tai mitään muutakaan myrkkyä. Kyllä hiljainen päivä. Ei tuule eikä mistään oikein kuulu mitään ylimääräistä meteliä. Tästä yli vetää aina silloin tällä joku lentokone. Veikkaa, että se jotain rahtia tai postia tai vastaavaa. Norjasta lentelee tonne jonnekin suuntaan. Siinäpä se oikeastaan se ainoa ihmiskunnan kosketus täällä on. Pikkasen jännittää vähän, että onko näin, että ensimmäinen kerta kun mä en tämmöisellä pidemmällä reissulla tapaa yhtään ihmistä. Ei tätä ole tarvinnut kuin 3 kertaa yrittää, että siisti fiilis kyllä, että ei ketään missään. Se on aika vaikea pukea sitä fiilistä niin kuin sanoiksi, että mikä se niin kuin oikeasti on, mutta semmoinen tietynlainen erämaahan eristäytyminen, niin kun sä tiedät, että sä oot yksin ja sulla on vaan pelkästään luonto ja sääolosuhteet siinä käsiteltävänä ja sun pitää vaan itsestäsi pitää huoli. Sä oot vaan ainoastaan niinku itsestäsi vastuussa käytännössä ottaen niinku sen tietyn ajan, mitä sä oot siellä erämaassa. Ja saat mennä ja tulla oman aikataulun mukaan, tehdä mitä haluut. Ja se on aikamoinen vapaus. Tässä matkan varrella olen miettinyt aika paljon sitä, että mä oon nyt ensimmäisen reissun tein kuukauden reissu ja viime reissu oli 3 viikon reissu ja nyt on taas 3 viikon reissu. Ja jossain määrin niin aika tulee semmoinen vähän etuoikeutettu fiilis, että kun pääsen niin tekemään näitä reissuja tälleen ja olen aika kiitollinen ja tyytyväinen siitä, että niin elämässä on niin järjestänyt kaikki palaset silleen kohilleen, että niin tää on mahdollista. Mutta kyllä tää niin reissun aikana on myös tullut semmoinen fiilis, että kaikki ei tietysti aikansa. En jotenkin ajatellut sille, että tää mahdollisesti on nyt mun viimeinen reissu yksin tehtynä niin pitkään aikaa. Että sellainen ainakin fiilis nyt, että jatkossa jos mä tuun tai lähden erämaahan, niin kyllä mä varmaan mahdollisesti otan sitten seuraa kyllä itselleni mukaan ja pitää päästä se jälkipolvi kanssa oppimaan ja nauttimaan näistä hienouksista. Paljon hienoja asioita edessä. Musta tuntuu, että tää leiri edessä oleva hauki, niin siitä tulee nyt mun lemmikki hauki ja mä ristin sen Sepoksi. Seppo. Siellä painelee menemään nyt kovaa vauhtia. Katsotaan, jos me saatais Seppo houkuteltua tänne rantaan. Petoja täällä rannat täys. Tuonne oma pippeli ja halu lähteä uittaa. Nappaa jää varmasti kiinni. Etkö siivettelet minkä takia mulla on suihku mukana, niin tuolla se pystyis varmaan sormella nappaamaan. No niin, jotenkin kuvittelee olevansa tää koko järven kuninkaita, että nappaavat kiinni ihan mihin vaan. Kyllä siinä prinssinakki saisi kyytiä ihan varmasti.
Teppo on ihan kunnon kaveri, se ei purre hirveästi. Se on hyvä sälli. Tulee tolleen aamutuimaan just morjestaa tuohon rantaan. No, miten sulla meni yö, et saatko nukuttua hyvin ja oliko hyvät aamukahvit ja silleen. Teppo on ihan hyvä tyyppi. No niin, harjukset tuli tossa noin haustarettua ja nyt mä nappaan ne tosta mukaan ja lähdetään tonne yläkerran telttaan ja syön siellä oikein kuin kuningas ja varmasti sen jälkeen pienet ruokaperäiset ja menen köllimään vatsan viereen. Tässä tää sitten. Ilta tulee todennäköisesti vierähtämään, että mä laskin suunnin piirtein oma arvio on, että siinä on semmonen 1,5 kiloa kalaa ja en oo tässä nyt lähipäivinä syönyt hirveästi. Eilen tuli vasta pullaa mussutettua menemään, mikä oli ihan taivaallista. Mitään muuta ruokaa ei tullut vedettyä sen kummallisemmin, että voin sanoa, että mulla on aika kova nälkä, niin kyllä tuo menee tuosta noin. Siinä meillä onkin sitten suomalaista taidetta. Haustarettua harjusta ala JP. Ei muuta kuin ääntä kohde. No, sataa oikein kunnolla. Anna palaa vaan. Tänne vaan ja anna palaa! Pistä parastas! Nyt saa suorittaa. No tuo vaan! No tulee suskala! No niin. Vettä. Kyllä kelpaa. Voi pojat, et tiedä mitä tuleman pitää, perkele! Jossain idässä päin ukkostaa nyt ja todella kovin. Sieltä on nyt tuon 5 minuutin sisään tullut semmoista jyrinää kyllä, että mielenkiintoista nähdä, tuleeko ne tänne vai jatkaako matkaa sitten jonnekin muualle. Hurja. Lähestyy. Tulee ilmeisesti jännä yö taas tänään. Kyllä sitä osas vähän odottaakin, että jossain kohtaa repee. Tää on nyt joku tosi aktiivinen ukkosrintama, siellä paukkuu menee jatkuvalla syötöllä. Jytise.
Oho. Nyt tulee kovin. En ole ikinä nähnyt teltan seinistä tulisi täältä ihan suoraan seinään. Nyt on vittu myrsky päällä. Jumalauta! Nyt jännittää. Perkele! Vittua, se tuli lähelle. Vähän pelottaa. Voisin sanoa, että nyt ei oo leikkiasia enää. Rapana! Tuolla taas menee nopeasti ohi. Vittu. Älyttömiä puuskia. Ja älyttömiä tuulepuuskia kyllä. Minä taitaa tää, kun tuosta helvetin keltan tippuu. Se yksi paukku osui, yksi salama osui todella lähelle. Erittäin lähelle. Nyt kyllä sitä rommia tänne äkkiä. Mutta kuten sanoin, niin ukkosta ilmassa havaittu on. Oi. Toivottavasti meni ohi. Oi. Taisi mennä pienet luuraukset housuun tossa noin kun osu. Varmaan tohon ihan joku 200 metrin päähän osu. Ei välttämättä tee sitäkään. Tässä se jyllää koko ajan ympärillä. Oi jumalauta! Tää on näitä jännittäviä hetkiä aina luonnossa. Iskee myräkkä päälle, niin jaha. Kohta on taas teltta nipussa. Sellaista täällä Goldovissa. Housut on täys paskaa ja
Kukse täys rommia. Tää! Pakko myöntää kyllä, että äsken jännitti aika helvetisti. Ei olla vielä ihan niinku tilanteesta ohi vielä. Katsotaan. Tällä hetkellä tuntuu siltä, että se ukkonen olisi niinku mennyt vähän ohi jo, mutta sieltä kun tulee rintama häntä perässä, niin se saattaa yllättää vielä. Että oli kyllä aikamoinen setti taas. Totuus on se, että se on vähän niin kuin lottovoitossa voittaisi, jos salama osuu kohille. Todennäköisesti se on aika pieni. No ikinä nähnyt tästä teltasta tulisi niinku seinät sisälle. Mutta ne pitäis vetää naruilla kiinni tämän maahan kunnolla, niin Suomessa sitä ei koskaan tarvinnut tehdä. Mutta ilmeisesti pitää tehdä. Mulla on tietysti muutamasta kohdista tätä ankkuroitu todella hyvin, mutta ei nimenomaan just tosta seinästä. Ai että. Voi olla huomenna pieni rapulapäivä. Alkaa tuntua vähän siltä. Kovaa meno. Huomenta. Oi kauheet mikä yö oli. Ei mennyt kuin parit kalsarit vaan siinä vaihtoa. Oli kyllä jännä. Jännitin siinä, että pysyykö tää teltta pystyssä lähinnä. Sehän on vaan ukkonen. Kai siinä mitään ihmeellistä. Sitä vettäkin tuli sen verran, että tuolla alkoi telta noista saumoista. Tällä teltalla on joku semmonen ominaisuus, että nää alkaa hikoilemaan nää pohjasaumat ja sitten se valuttaa täältä pikkasen vettä. Vettä sitten, no tossa se on vähän märkä vielä, että sieltä tulee vettä, mutta muuten nämä kaikki muut saumat kyllä pitää hyvin, mutta nämä alasaumat, niin nämä saattaa vähän hikoilla, että siinä saa aika tarkkaa olla kyllä sit, mihin ton makupussissa tunkee. Se saa kosteutta muuten, että jos se on tuossa seinässä kiinni vesisateella. Mutta eipä siinä kaikki hyvin. Kaikki hyvin, että olipa yö. Tänäänhän sitten vois vähän kalastusta harkita tossa noin. No se on oikeastaan ihan turha suunnitella mitä sinne heittelee, kunhan heittelee vaan jotain, sieltä tulee sitten mitä tulee. Mutta tossa lähirannassa ei kalasteta Seppo siellä varmaan huolissaan jo, että miten mulla menee täällä. Käydään sitä morjastaa kohta, kattoo onko se kotona. Mut joo, erämaa hulluus alkaa selkeästi iskeä päälle. On kyllä niin tuulinen päivä tänään, että kyllä se Seppo varmaan se jossain pohjassa pysyy jumittaa siellä. Ehkä se tulee illasta sitten. Seppo! Nätti on kyllä keli eilisen jälkeen. Ihan mahtava keli. Melkein hipoo täydellisyyttä. Myrskyisen yön jälkeen on oppirahat maksettu. Teltta on myrskyvahvistettu ja valmiina uuteen koitokseen. Myös uusi kalareissu on päässyt hyvään vauhtiin, kuitenkin tuottaen huonoa kalasaalista. Myrskyn vaikutukset ovat nähtävissä kalojen liikkumisessa ja syönnissä. Arat ja herkät kalat ovat kaivautuneet omiin poteroihinsa. Kuitenkin jotain pientä liikehdintää on kovan yrityksen jälkeen havaittavissa. Pitkään vältelty haukilounas tuntuisi olevan nyt, jos koskaan, ajankohtainen.
No niin, siinä niitä nyt sit tulee. Haukisipsejä. Oh yeah. Normaalistihan noista otetaan noin ruodot pois, mutta oli niin pieni kala, että mä en lähtenyt niitä y-ruotoja yhtään niin räpeltää sieltä pois. Että vähän isommalle kalalle se on näppärä, mutta tuolla pikkukalalla niin se on ihan ok. Fileeks vaan ja sitten vaan syljeskilee ne ruodot sieltä pois, mitä mahdollisesti sieltä löytyy. Että ei homma eikä mikään. Että ei jos muuten tosta pikkuhaavista jäänyt niin hirveästi syötävää, että päätin sitten hyödyntää sen kokonaan, mitä sieltä löytyy. Että totuuden hetki. Valheiden aika. Taas tuosta. Ui vitsi, se on vielä kuuma. Kylmää. Ei hassumpaa. Yö. Ja ihan hyvä. Hirveetä. Hyvää haukea. Kauheeta haukee. Reilussa voisi. Kunnolla kossua. Kyllä kelpaa. Ei Se on koskaan se nyrkillinen enää. voita, niin se tepsii aina ihan minkä tahansa kanssa, että kaikki maistuu hyvälle. No ja kelpaa vetästä sitten hapakorpun päälle ja siihen ehkä joku pikku mäkärä sitten siihen sivuun, niin toimii. Mutta jotenkin tuntuu siltä, että tän reissun haukikiintiö on täys. Matkamme jatkuu seuraavassa jaksossa. Huhhuh. Tuli ihan kotimieleen. Tuossa on ollut, täytyy ihan reellisesti myöntää, että on pikkasen ollut vähän koti-ikävä tuossa noin. Kun on huono kelit iskenyt päälle, niin kyllä sitä alkaa miettiä aika kovin kotia. Että sitä voisi olla jossain muuallakin. Ja kotona saa yleensä vaimon tekemiä pinattilettuja ja ajattelin, että no minä teen sitten pinattilettuja, niin saa pienen palaista kotia sieltä sitten tänne erämaahan. Ja Ehkä parempaa pystyä aina tulla nyt vaan! Ukkosta salamaa ja sarteita! Tätä on nyt nähty tässä jo monta viikkoa! Aina palaa! tässä alkaa pikkuhiljaa olemaan hermot aivan loppu. Tätä vettä vaan tulee ja tulee ja tulee ja tulee. Se on vähän niin kuin mä olisin kalassa. Sitä kalaa vaan tulee ja tulee.